Mä oon Laura Ankin korttipajasta, tutummin Ankista. Me ollaan tämmönen yli 90 perheyritys. Toiminta on alkanut jo tuolla 1931 ja olen siis viidennessä polvessa jatkamassa tätä yritystä. Valmistetaan kortteja, adresseja, julisteita, tarroja, kaikenlaisia painotuotteita. Kortti on ollut siellä ihan alusta asti mukana ja se on ehkä se meidän toiminnan jollain tavalla sydän. Paikallisena painotalona me valmistetaan totta kai kaikkia muutakin, käyntikortteja, flyereita, lahjakortteja, mitä ikinä vaan yritys voi painotuotteita tarvita. Siinä ohessa tarjotaan kaikenlaista suunnittelua, logojen vektorointia ja muuta, joka liittyy siihen. Me panostetaan semmoisiin pitkäaikaisiin asiakassuhteisiin, että se on jo ihan meillä sieltä toiminnan alusta asti ollut tärkeää ja mukana.